tee mulla pläksit ihan pienes turru. Hommat vakenee, niin naamat kapenee, mutta baby kyllä täällä tarkenee. Kaikki mä oon kuullut hulluks mua luultu, mutta tee mulla pläksit ihan pienes turru. Taas mennään vähän maskit. Katoin, että Vapaavuori vähän tota... Olikin, että Vapaavuori on selkeästi pelannut enemmän näitä pelejä ja tota... Tarjassa on useampi peli alla. Kuri on paljon tehokkaampi kuin näitä näinkin hyviä maalipaikkoja rakennetta. Pitäis tulla kavennus, joo. Piirellään kuvioita ja niihin ylivoimiin ja tota semmosia tehdään, että tota voitti karvoittaa ja millä tavoin se on näkynyt, niin se on näkynyt siinä, että oikein ei pääse kääntämään peliä. Eli ylivoimahyökkäykset on jäänyt tässä pois aika rutkasti, että niitä ei hirveästi tässä ole enää tullut. No nyt meni sitten pidempään vähän. Kyllä. Kuitti sitten heti perään. No, sillä lähti kaksi pelaajaa peittää nyt sinne. Hakee pienen riskilläkin niitä maaleja, että tota...
mä katsoin just, että heillä on M-tiimi ja Northern Starsin vastaan pelit vielä jäljellä. Jaha. Kysymyksiä. Tuija Heinonen näköjään vetää pilkuja. Kyllä, aika varmasti laittaa. Ei pysty ohittamaan Elina Hautojärvi Moilasta. Hyvin se kyllä peitti koko ajan. Siinä se kärsivällisyys mitataan näissä, että tietysti myöskään ehkä OIF ei ole pystynyt puolustamaan ihan täysin pelisuunnitelman mukaan, mutta se on jättänyt. Mielestäni ekassa erässä, niin kuin noin torjunutkin kertoi, niin ekassa erässä OIF ehkä juo sitten se jo tainoksiin. Ja toka erää sitten laukausten määräkin putosi ihan radikaalisti ja pelitempo putosi tosi paljon. Ja se rettahti siinä sitten. Ja mun mielestä tämä kolmas erä oli oikeastaan enää vaan pelailu.